Seinäjoella ollaan, mutta missä se joki on? Keskusta-alueen jokirannan käytettävyyttä, viihtyisyyttä ja monipuolisuutta on kehitettävä. Joki on kaupunkimme helmi ja nyt se peittyy rantalepikkoon. Asun Seinäjoella keskustassa Jerikon uudehkolla alueella ja alueen kehitys on jäänyt kesken. Se on saatettava loppuun. Keskustan elinvoimaisuutta on myös kehitettävä. Vastakkainasettelu Ideaparkin ja keskustan kanssa ei tuota hedelmää. Vetovoimaa on kehitettävä yhteistyössä. Jatkossakin on varmistettava elinkeinoelämälle menestymisen mahdollisuudet. Alueiden kaavoituksessa tulee pelkän kuulemisen lisäksi ottaa nykyiset asukkaat paremmin huomioon. Kaavoitus on viranomaisten ja kansalaisten yhteistyötä. Elinkeinoelämän sijoittumista on tuettava ripeällä kaavoituksella ja monipuolisella tonttitarjonnalla. Demokratiassa ääni on arvokkainta. Äänestä aina valtuustoon.